Finanssiala on aika vaativa, mutta se on sitten todella palkitsevaa, kun tulee onnistumisia. Me Worldlinella myydään maksupäätteitä ja verkkokauppaan maksuikkunaa. Ollaan siellä niinku rahaliikenteen ytimessä ja siirretään sitten rahaa kuluttajilta yrityksille. Meidän palkkaus perustuu pohjapalkkaan, sitten meillä on kauppakohtainen palkkio ja sitten me saadaan vielä tämmöinen bonus realisoituneista kaupoista. Periaatteessa tavoitteisiin pitää päästä, mutta tyyli on vähän niin kuin vapaa, että kunhan suorittaa sen oman hommansa ja päästään tiiminäkin tavoitteeseen. Mun työnkuva kuuluu uusi asiakashankinta, mä kontaktoin asiakkaita ja myyn sitten niille meidän palveluita. Koko ajan kehittyvä työympäristö tekee tästä tosi mielenkiintoisen, että siinä pitää pysyä ihan niin kuin mukana.